Helsinki-Vantaan lentokentän aamuruuhkia on alettu purkaa itsepalvelupisteiden lisäksi myös tekstiviestipalvelulla. Suurimmat ruuhkat kasaantuvat viikon alkuun sekä torstaille ja perjantaille. Aamutuimaan Helsinki-Vantaan lentokentällä matkalle lähtijät vaikuttivat hyvinkin kärsivällisiltä ruuhkista huolimatta. No ei tää nyt hirveän pahalta silleen vielä, mutta aika silleen, ei mikään älytä. No mä just juttelin miehen kanssa, joka sanoi, että edellisen kerran kun hän lensi Hampuriin, niin oli 200 metrin jonot, että nyt näyttää ihan hyvältä, että vaikka he sanovatkin, että puoli tuntia kestää, että sitten mennään. Mutta toi näyttää hyvältä, toi uusi systeemi, että muutamassa sekunnissa ja kaikki homma hanskassa. Vuoden ajoista riippumatta lentokentän ruuhkat sijoittuvat viikon alkuun sekä loppuun. Jottei kiirettä ja myöhästymisiä syntyisi, kannattaa lähtöselvitykseen saapua hyvissä ajoin pari tuntia ennen lähtöä. Näin maanantai-aamuisin matkustajia on paljon, koska suurin osa matkustajista lähtee työmatkalle ja on tietysti lomamatkalaisia. Ja sitten on tämä aamulento, iltalentokonsepti, eli illaksi kotiin palvelu. Kyllä varmasti omaltaan on kolmas kiertotie mahdollistanut sen, että matkustajat pääsevät yhä useammin nyt tähän kello 7-8 aikaa aamulla liikkeelle, mutta kaikkein paras on varata hyvin aikaa ja sitten käyttää näitä uusia palveluita, kuten juuri tämä tekstiviestilähtöselvitys. Miten asiakkaat on ottanut nämä omikseen? Melko hyvin, että jo yli 20% matkustajista käyttää näitä palveluita ja käyttö lisääntyy koko ajan.